Hyvää huomenta, päivää tai iltaa, riippuen tietysti mihin aikaan sä katot tätä videota. Tuossa taustalla pyörii satunnaista pelaamista My Summer Carista, mutta itse videon aihe liittyy Grim Fandangoon ja jatkoon. Eli mä joudun omien syitten takia kuvaamaan sit 8. jaksoon asti vähän valmiiksi. Ja sitten tossa viikko sitten huomasin, että PlayStation Storessa oli kans Grim Fandango Remastered ja saatavilla, ja se oli vielä plussan kautta niin kuin alennuksella, joten se tuli hommattua sitten. No, mä ajattelin, että voisihan se nyt pelata läpi, että osaa kans katsoa, miten se siinä pärjätään, ja no pääsin sen läpi, ja sit mä tropyhunttasin ne kans, eli otin ne kaikki, tai keräsin ne kaikki trofyt siitä, ja huomasin, että on pirun vaikee, jollei sulla on niinku mitään käsitystä, mihin sä menet siellä. Niin jouduin sit katsomaan muutaman videon, että miten tästä pääsee eteenpäin. Jotenka tulevat jaksot niinku täällä PC-puolella 9. jaksosta eteenpäin, niin ne tulee olemaan paljon nopeammin pelattuja. Tietenkin selostain mukana, mutta se, että kun aikaisemmin oli vähän sillä, että mihinköhän tästä nyt mennään näin, niin tulee olemaan nopeampaa. Muutamassa kohdassa täytyy tietysti katsoa piti katsoa apua, että miten kun ei siis se olisi ihan sokkona mennyt sinne vaan ja ehtinyt mitä tehdä. Niin täytyy katsoa siihen apua. Huomasin myöskin, että tuossa tällä PC-puolella tuli pari virhettä tehtyä, että se on, tarinan voisi niinku pelata eri tavallakin läpi, jos haluaa. Mutta mä ajattelin, että jos sit kun tää sarja loppuu, niin tekis semmosen pienen analyysin vielä tästä, että mitä oli hyvää ja mitä huonoa. Ainakin tässä kohtaa niin kaikki on vaikuttanut aika pirun siistiltä näin vanhaksi peliksi, vaikka tosin tää on remasteroitu, mutta silti tuo pelimekaniikka on sieltä ihan alkuajoilta. Niin, ja sitten tosiaan se lipputulostin, niin sä et voi tietää ilman kattomista, mitä siihen pitää valita, mitkä päivämäärät ja mikä vuosi. Koska ilman sitä oikeata sä et saa sitä yhtä asiaa sieltä. Mä en paljasta sitä, mikä sieltä tulee, mutta sekin oli semmonen, mikä piti katsoa. Ja mä tulen siis niiden jaksojen aluissa aina sanomaan, tai vähän sillä lailla koittain sanoa, että missä piti katsoa ja miten tästä pääsee nopeasti eteenpäin, jotta ei tarvitse sitä jankata siinä uudestaan. Onhan siinä nyt tietysti yhdessä kohtaa on mahdollista, että sä missaat sen, ja sit sun pitää taas odottaa joku minuutti kaksi, että sä pääset uudestaan koittaa. Sillä lailla kävi tuossa pleikkarilla, kun mä pelasin sitä. Että en mä nyt tiedä mitä mieltä tässä pitäisi olla. Oliko se hyvä juttu vai huono juttu, että pelasi jo pleikkarilla sen läpitte ja näin PC:llä tulevasta myöhemmin. Ehkä se oli ihan hyväkin juttu, että ensin pleikkarilla läpitte, jolloin sit voi, kun muistaa vielä, niin voi PC:llä pelata uudestaan vielä läpitte. Joo. Ei mulla oikeastaan tähän muuta sitten oo. Kerro kommentissa, onko sun mielestä väliä sillä, että onko pelannut pleikkarilla ensin ja sitten vasta PC:llä. Voisiko pitänyt ensin PC:llä pelata ja sitten vasta pleikkarille siirtyä? No, maailma on valintoja täynnä, että näin. Ei mulla muuta. Pelailemisiin.